Olen siviiliammatiltani opettaja ja olen intohimoisesti harjoittanut jalkapallonvalmentajan työtäni jo useamman vuoden siviilityön ohella. Suurin kiitos kuuluu perheelleni, jonka tuki on auttanut minua jaksamaan vaikeimpien hetkien yli. Seurajoukkueurani varrelle on mahtunut paljon upeita voittoja, tiukkoja tasapelejä ja katkeria tappioita. Nämä kaikki ovat vahvistaneet minua niin ihmisenä kuin valmentajana. Vuodet IFK:ssa ovat olleet elämäni parhaimpia. Olen ystävystynyt upeiden ihmisten kanssa. IFK on ollut täynnä loistavia pelaajia, hienoja taustatyöntekijöitä ja upeita kannattajia. On ollut upea kuulua tähän IFK-perheeseen. Suomen parhaimpien kannattajien edessä valmentaminen ei ole koskaan jättänyt kylmäksi. Mutta jokainen valmentaja haluaa urallaan eteenpäin ja uusia haasteita. Mutta vielä ei ole aika uusien haasteiden. Enkong IFK, Altti IFK.